meidän Warner-veljet. On niillä siis kadon. Moviefoxi sotkemme me koko studion. Networki meidät sulkee, jos kiinni meidät saa. Mut karkaamme ja häivymme, nyt tiedät kuvion. Animaaniseksi. Sepedot ja jakkoweksi. Vakko pistää ahminaks, Clintofonin soitannaks. Siis animaaniseksi. Kas Pinkin sekä Brain tahtoo maailman valloittaa. Rukaisetkin yhteen ryntäis läpi heitä kumottaa. Napu jahtaa Mindy, kun Rita hoilottaa. Et käsistä ei ohjaaja, ei juonen tytäkään. Siis animaaniset, sopimukset ei vaan veks. Kun tullaan hullummas, menee housut makaraks. Siis animaani, aivan sekokaali. Taitaa olla Klari. On tää crazy. Taitaa olla Klari. Pähkää hullui. Sekä astraali. Notre Dame. Mannekini. Sedä sekä täti. Olen aika nami, rakastettavia. Presidentin vaali. Järvi ja joki. Animanis.